Huomenta. Hyvää sunnuntaita. Kello on 10.17. Kersin tuossa vähän aika sitten ja söin vähän ja mä ajattelin tehdä tästä My Day Lazy Sunday. Katsotaan mitä tässä tulee. Tosin mä oon kyllä tehnyt näitä sunnuntaita ja maanantaita pitemmän aikaa, mutta koitetaan tehdä vähän erilainen. Joo. Tää viikonloppu on ollut semmonen, että mä oon pelannut aika paljon. Mä oon tuolla kaverilla. Me ollaan pelattu sellaista peliä kuin Pro Force, niin kuin Pleikkari nelosella. Se on semmonen oikein hauska peli. Kannattaa mennä kokeilemaan. Mä haastan teidät. Kokeilkaa olla 5 minuuttia. Tai kokeilkaa silleen, että 5 minuuttia pelaatte. Ja jos et ole nauranut tai hymyillyt kertaakaan, niin ootte hyviä. Mä en pystynyt siihen. Sitten me ollaan pelattu siellä semmoista peliä, no tiedät varmaan UFC. Niin se on aika haastava peli, kun on Mortal Kombatia köikäpolvea. Että ei tarvitse paljon miettiä staminaa tai mitään. Eilen mä olin jo kaverin tyttärin 6-vuotisjuhlilla ja siellä oli ihan mukavaa. Sitten mä menin meidän paikalliseen ja siellä oli tupa täynnä, porukkalla oli karaoke, oli oikein hauskaa. Vaikka mä en koskaan ole niin välittynyt karaokeista, mutta kun on hyviä laulajia, niin kyllä sitä silloin kuuntelee. Ja nyt oli ihan ok laulajia ja näin poispäin. Joo. Yes. Se on kulkeminen ja hosnepä hosnepä. Mitä ihmettä, kävikö tuossa äsken joku heevo? Mitä ihmettä? Ehkä se oli Scream-tappaja, mä tiedän. Mutta mitä piditte mun edellisestä videosta? Se oli vähän niin kuin pilkä silmäkulmassa tehty. Siinä oli osa asiaa, vähän huumoria. Tosin siinä on, että mulla on vieläkin ehkä se puukkona selässä, se henkisenä puukkona se, että Hotakadia nytkin teki maaliin. Mutta mä halusin tehdä vähän erilaista videoa, että siellä, sillä kertaa. Kyllä on hienoa, kun kevät on. Itse asiassa nythän alkoi just säälipelejä vasta, mutta mulle on aina merkinnyt se, että kun alkaa SM-liiga playoffsit, niin silloin on kevät parhaimmillaan. Ja mulle tää on jo kevättä, vaikka nyt onkin lunta. Mikä on teidän lempijoukkueen muuta? Mulle se on TPS ja tietysti Tepsi 94 vuodesta. Mustavalkoinen. Mutta myös sitten kun Pelikans alkoi. Tää Pelikans on ollut siitä asti kun tää mä tiedän, no se on vissi tullut tohon rinnalle. Mutta täytyy sanoa, että mustavalkoinen sykkii tosi hyvin. Tai sydämessä se on enemmän mustavalkoinen, vaikka Pelikanskin on sydämessä, mutta enemmän on TPS. Kyllä. Niin, mitähän mä taas selitän tässä. Sanatkin menee ihan sekaisin. Ai niin joo, mulla tosiaan lääkäri käski, että pitää alkaa laihduttamaan. Mulla alkaa laihdutuskuuri huomenna. Tosin sillä semmosella jutulla, että mä alan karsimaan juttuja pois ensin. Ja alan liikkumaan tietysti. Ja joku siellä sanoikin jo sitä, että ala pitää jotain laista videopäiväkirjaa tai se vastaavaa tai sellaista alla kertoa. Katsotaan nyt, mä en ole ihan varma. Täytyy miettiä vielä asiaa. Kun mulle toi lahjoittaminen on aika henkilökohtainen asia ja viimeksi mä
Tosin mä kerron nyt videolla, niin kaikki vittu Hämeen maailmassa tietää tai tätä videoa kattoo. Viimeksi kun tiedätkö, kun mä laihotin, niin kaikista ärsyttävintä oli se, kun ihmiset tuli tiedätkö, kaputtaa selkää, että hyvin menee. Yksi niistä jutuista. Mutta mä laihotin oikeesti viimeksi 27 kiloa. Ja se tuli kovalla työllä, liikunnalla, oikealla ruokavaliolla. Mutta sitten kun mä en antanut itselleni mitään niin kuin silleen hyvää syödä, niin mua alkaa pikkuhiljaa ketuttamaan koko touhu. Tää elämä on kuitenkin niin lyhyt, niin pitää sun kuitenkin nauttiakin asioista. Et sä voi niin tiukkapipoinen olla. Mutta sille ihmiselle, joka oli silloin mun kunto-ohjaajana, iso kiitos siitä. Harmi vaan, että näin kävi. Osaltaanhan se oli sillä lailla, että kun mä lähdin opiskelemaan, niin mä olin hiton väsynyt. Mut se on vaan tekosyitä. Aina tietysti pitää olla kaveri, joka kannustaa siinä rinnalla, tiedätkö, että nyt lähdetään sinne lenkille. Ei ole tekosyitä silloin. Kertokaa teidän vinkit. Millä te motivoitte ittenne lähtemään salille, vaikka lenkille tai näin poispäin. Mua oikeesti harmittaa, että mä itteni pääsin taas tähän kuntoon. Ja harmittaa se, että tuo mun polvi meni. Mutta mitä sitten, tää on vaan elämää? Aina voit aloittaa uudestaan. Niin. On vielä kuitenkin elossa. Ihminen pystyy aloittamaan alusta, jos vaan haluaa. On tarpeeksi motivaatiota. Niin. Esimerkiksi yksi Arjo, joka oli suuressa seikkailussa. Suuressa seikkailussa, kun suurimmassa pudottajassa. Se pudotti kuitenkin yli 100 kiloa. Täytyy sanoa, että se on kyllä kova jätkä. Siis todella kova jätkä. Joutuuhan sitten tietysti kaikkiin leikkauksiin sun muuta, mutta ei voi mitään. Kävin kaupassa ja nyt ajattelin sitten mennä kotiin ja katson jonkun elokuvan varmaan. Kävin ostaa viimeiset herkot, mitä syödä, niin ne ei sitten jää kaivertaa maanantaina. Ostin vähän sipsiä ja breadsticksejä ja dippiä ja ton tollasta. Jes. Katsotaan sen leffan jälkeen sitten, mitä vielä tulee. Niin, moi. Leffa vaihtuikin sitten uuteen päivään. Katoin jakson. Nyt ajattelin, mitä pienet päikkärit, kun vähän väsyttää tässä näin. Joten, joo, tuli nukuttua päikkärit ja mulla tuli muistettu yksi semmonen tarina. Me oltiin minä ja mun serkut ja niiden perheet, ei Valkeakoskella, kun Lohjaa käymässä. Lohjalla on jonkinlainen, tiedätkö, ostoskeskus, missä keskellä on niinku semmonen niinku lähde. Tai niinku semmonen, minne heitetään rahaa. No sitten mä katsoin näin ja kävelin ja niinku mitä kaikkea liikkeitä siellä on. Ja yhtäkkiä mä kaaduin ja mä oon puolittain siellä. Siellä on rahaa. Joku pummi siinä sitten kysyi, että hei, heitäpä muutama lantti mulle siellä. Tuossa oli nolo. Mä tulin sitten niin noloksi. Mietin vaan, että onks mä puhunut tästä jo videolla. On vähän vaikeeta muistaa, mitä kaikkea on puhunut ja mitä kaikkea ei. No, anyways. Eiköhän tää maide ollut tässä näin. Täällä ei ole kuitenkaan tapahtunut niin paljon asioita. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Jaa kavereille. Tilaa, tykkää, kommentoi. Me nähdään taas seuraavien videoiden merkeissä. Se on moro!